Jaaha, moro taas. Juu. Tovi vierähtänyt viimeisestä videosta ja ei oo oikein ollut mitään semmoista erikoista, mistä olis niinku silleen kauheasti videoita tehnyt. Ja nyt on uusi vuosi, uudet kujet. Tästä on parikymmentä raatia pakkasta ja kyllä on, saa pukea päälle ja montaa lajia. On kyllä aikamoinen, öljyä kuluu ja pellettiä kuluu ja klapia kuluu ja lämpöä kuluu ja sähköä kuluu ja kaikkea kuluu näillä keleillä. On kyllä aikamoinen raaka keli. Jotenkin aikamoinen. Tunkee ihmeellisesti sisälle oikein tää keli, että en tiedä. Aikamoinen. Mulla on menossa tässä näin. Otan lapsi mukaan töihin. Viikko. Aamulla kysyttiin, että onko äiti vai isin kanssa. Töihin se halusi. Vai mitä, Nestori? Sitten menty. Joo. Joo, tässä näin sitten. Ajellaan sikaalan välejä. Joo, on tuossa muutama ihan semmonen hauska juttu. Katsotaan mitä kaikkea sitten kerkee siinä. Tai mitä tänään kerkee näyttää sillä lailla valosaan aikaan. Kello rupeaa olemaan ja taas 2. Niin toi. Huomenna on kumminkin on toi palotarkastus. Täytyy toivoa, ettei niin kauheesti oltais pihalla. Meinaa niin pirun kylmä. Mutta muuten pitäisi olla kaikki kunnossa. Katsoa kaikki paperit vielä valmiiksi sitten. Mut kumminkin pitäisi kaikki osoitteet käydä huomenna läpi sitten palomestarin kanssa, vai mikä sieltä sitten tulleekin. Ja toi. Aina se jostain löytää jotain, mutta koitetaan niitä sitten korjailla. Kyllä. Ainakin vielä toistaiseksi on ihan hyvin tullut niitten kanssa toimeen. Erityiskiitos täytyy kans antaa. Siinä oli edellisellä pakkasjaksolla. Sitten ne on jo kuukausi aikaa, mutta kumminkin niin petti lastaustilan ritiilät ja se oli tietysti silloin ne pettää, kun siellä on sikoja. Kymmenkunta sikkaa sitten tippui sinne läpitte ja ei muuta kuin onneksi ei yksikään ei kuollut, että kaikki saatiin pelastettua, mutta oli häijy homma kyllä palomiehillä, että ne pelasti sen. Sinne vaan kelluntapuku päälle ja ritilän alle happilaitteen tai paineilmalle. Palomies Samikin oli siellä. No niin, palomies Samikin oli. Niin sinne paineilmalaitteen päälle ja sinne sukeltaan alle, niin se oli kyllä varmaan aika mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen tilanne. Mutta nyt se on sitten jo korjattu, se osasto. Löytiin uudet tukirakenteet siihen lastaustilaan. Ja uudet aidat päälle. Olisi tarvinnut tehdä aikaisemmin, mutta se ei sitä tiennyt. Tää päivä on siis mennyt aika pitkälti tuossa noin, että kattonut, että joka paikkaan menee vaan lämpöä. Lämpöä ja sitten, että on millä lailla eläimet liikkuu taas sitten tulevalla viikolla. Mikä sika menee mihinkin, niin se on ollut agendalla ja että
tosiaan, että lämpö riittäisi jokaiselle. Aika on kyllä, nyt otetaan kyllä kaikki irti, mitä vaan saadaan. Joo, ja täytyy käydä vähän kattoa. Meillä on siellä yksi osasto on remontissa, niin vaihdetaan sinne sisukalut. Vanhat 2000 vuonna laitetut ja moneen kertaan uudestaan tehdyt. Niin nyt pistetään muovilankkua tilalle. Niin. Alkaa olemaan viimeisiä, missä ei muovilankkua vielä ollut. Niin. Semmonen olisi loppuehto agenda. Ja katsotaan, jos mä keksin jotain, mitä kaikkea tosiaan se on tehty. Semmosta männä kuukauden aikana. Jotain varmaan on ostettukin, niin mä voin niitä vähän näyttää. Okei. Elikä. Nyt on tässä tää korjattu osasto, elikä. Elikä siitä ihan vaan puhtaasti petti. Pettitukirakenteet ja tota noin, nyt sinne pistettiin sitten uudet raudat pohjalle, että no semmoista se on. Mä luulen, että se on, johtuu, kun ilma varmaan niin kuin kiertää tuolta ja sitten tonne puhaltimeen, niin semmoista se sitten on, mutta no toivotaan nyt, että menis nyt saman 30 vuotta. Tää nyt vaikuttaa ihan ok tällä hetkellä. Kylmä on. Ryssä helvetissä. Semmosta se on. Jaha, sitten on taas yksi osasto purussa. Rupee olleen viimeisiä vielä. Nää on jo niin moneen kertaan kyllä korjattu nämä aidot, että ei tuu kyllä ikävä. Ja niinku tossa on niinku, että millainen sitten tulee ehkä. Siinä on nyt hahmotelmaa sitten suurin piirtein. Että tässä on näitä 4 osastoa ja 2 on jo tehty. Niin jos kolmannesta nyt sitten tulisi hyvä. Hyvä, että toi. Tää on nyt toinen osasto tänä talvena, mitä tehdään, että yksi VK-kämppä tehtiin jo tuohon, tai välikasvatuskämppä tehtiin jo tuohon noin tuohon. Tuohon toiseen sikalaan. Täällä ei ole enää välikasvatusta ollenkaan. Oikeastaan minkä takia mä tulin tänne, niin täällä ei ole valoja. Jotain saa nyt valot tänne. Täällä. Tätä mä niinku katsomaan tuli. Mä oon asennettu 2000 tänne ja ei oo kyllä paljon käynyt. Minkäs takia tää nyt sammu jo? Nehän niinku vielä pitäis sammua.
kitara. En kyllä tiedä. Voin ainakin. Siis tää niinku on niinku lisänä vaan tohon pakkeeseen nyt. Reilus 20 näyttää toi mittari. Sillä ei hiukan pystyy lämmitystehkeiltäkin. Sovitaan, että se on hyvä. Mut juu, tämmönen projekti nyt on menossa. Näitä on tehty jo jokunen ja rupee olemaan kyllä ihan, tää on nyt viimeinen mun mielestä, missä ei oo muovilankkua ja rosteria sitten kaikki, niin täytyy toivoa, että ei tarvitsisi enää sitten ihan hetkeen tehdä näitä. Joo, ei tuu ikävä tätä hommaa. Että. Parikymmentä kämppää varmaan on tehty. Suurin piirtein, melkein. No ei, no niin, no juu, varmaan. Joku on kahteenkin kertaan, kun ei oo rokannut ihan ekalla kerralla. Veikkaan, että sitten täytyy venttiili vaihtaa, kun kyypissä vain siihen. Joo, ja sitten mulla on tämmönen. Tää on ihan hemmetinmoinen metelikin nyt, kun on tässä pikku testi menossa. Tämmösiä Bitcoin-louhijoita. On testissä nyt. Nää kaksi on nyt käytössä ja nää lähtee nyt tänään tästä pois. Ja mä ostin nää nyt käytettynä ja toi eli nää tuottaa lämpöä. Ja täytyy sanoa, että tällä kelillä nää on aika hyviä. Sitten nää tuottaa nyt tällä hetkellä jotain kolikkoa. Se on litecoinia, mä en tiedä sitten onko se nyt paras tähän hetkeen, mutta katsotaan nyt mitä nyt. Ainakin nyt menee plussan puolelle. Eli näähän vie sähköä. Sitten nää tuottaa saman verran suurin piirtein lämpöä, mitä se niinku vie. Eli yksi yhteen, jos olisi sähkövastus. Ainoa miinuspuoli, että näistä tää tulee nyt niinku ilmana tää lämpö. Se olisi kaikkein paras, jos tämän se olisi muutettua vedeksi ton lämmön, mutta siinä on nyt vielä hiukan suunnittelua, mutta ehkä jonain päivänä, mutta sitten tästä tulee niinku, kun tää tekee nyt tietysti työtä tässä, niin se mitä tää vie sähköä, niin noin 3-4-kertaisena tää maksaa itteensä. Ja nää oli kyllä aika halpoja nää, että noin kuukaudessa 1,5 tää maksaa hankintahinnan itselleensä. Niinku sitten, että näitä olisi nyt tarkoitus sitten vähän joka nurkkaa viljellä täällä meillä, missä netti vaan on saatavilla, että toi tommonen pikkuprojekti, että ensin testataan vähän, kaikki toimii ja viljellään ne tonne louhimaan. Että tossa noin yksi tuttu lämmittää aika isoakin hallia tämmöisellä. Ei tästä nyt korkealta tipu ainakaan, että voi olla, että täysin huuhaata, mutta katsotaan. Ainakin ihan hauska harrastus. No niin ja hyi kamala, mutta on kylmä. Nopeasti purkkii toi. Eli jotain uutta. Tuossa kun jonkun verran tota pihaakin on, niin
tää on kyllä aika kätevä siihen ja sitten voi pikkasen jotain tietäkin vettää, niin tämmönen tuli tuossa hommattua. Tää on aika kätevä kyllä pihan siivoamiseen. Ja ehkä, en tiedä kun, no kase tai nyykkäri ehkä, mikä meillä on paras siihen, niin kuin ettei takata taakse tässä tapauksessa. Semmonen moka tuossa tuli tehtyä kyllä allekirjoittaneelle, että en huomannut kattoa. Eihän tänne tullut eteen ollenkaan hydrauliikkaa, niin tartti vettää letkut sitten tonne taakse, että siinä sitten tietysti oli semmonen pikku moka kävi. Ja sitten, en mä tämmöstä ollut ennen tietysti nähnyt, niin tässä on tämmönen jumalaton sähkölohko. Niin tää tartti sit sähköt. Ratkaistiin se sillä lailla, että kun kaksi magneettikellaa, niin toi yhteen menee tietysti aina maa, tai aina menee maa yhteen. Ja sitten noin kun vettää, painaa tööttiä, niin toinen kela aukeaa ja vettää pitkiä päälle, niin sitten toinen kela aukeaa. Ei tarvinnut erillisiä piuhoja vettää hyttiin, niin oli ihan kätevä systeemi. Mut ei mitään, täällä on niin saakeli kylmä, niin toi, oho. Joo, ei mitään, mä ylään purkkiin ja kiireen vilkkaa kattoo Suomi-USA peliä.